morjesta. Niin, tosiaan aloitin futsalin pelaamisen 2005-2006, kun muutin Tampereen. Että on Lahdesta kotosi, että se reippaan kasvattiin jalkapallotausta. Ja sieltä tulin muutto Tampereelle ja AC Estudiantesissa tuli pelattua 7-8 vuotta. Siellä tuli futsal niin kuin taidot opittua. Että, mutta täytyy sanoa, että silloin se futsal maalivahdin niin opiskelu, niin se oli aika, voisi sanoa, sellaista yksinäistä hommaa sinänsä. Että ei ollut mitään maalivahtivalmentajaa. Nyt on ollut tosi hieno tulla tänne mukaan. Jure vetää hyviä reenejä ja tuntuu tietenkin vanhalla ajalla oppii asioita ja siis parrataan toisiamme, niin on ollut kyllä tosi kiva tulla tänne mukaan. Se näyttää oikein hyvältä. Oli tosi tärkeää, että saatiin Antti mukaan. Meillä on ollut vähän epäonnea tässä tällä kaudella maalivahtien suhteen. Tuo Pösö varsinkin loukkaantui oikein pahasti tuossa alkukaudesta ja missas nyt sitten suurimman osan kaudesta. Ja meillä on ollut vähän haasteita sitten saada riittävä maalivahtiosasto kuosiin. Tosi hienoa, että saatiin Antti mukaan. Tuo on kuitenkin kokenut futsalmies, että on liigataustaa useammalta vuodelta, niin silloin matka on paljon lyhyempi, pelaa hyvällä tasolla ja silloin on niin kuin ollut paljon helpompi työskennelläkin Antin kanssa, kun on perustaidot olemassa ja kokemusta jo kovista peleistä. Ja selvästikin, vaikka ikä Antilla jo vähän enemmän on kuin ihan nuorella pojalla, niin motivaatio oppia uutta on tosi kova, niin se antaa oikein hyvät evät kehittymiselle ja työnteolle. Niin oikein mukava on ollut Antin kanssa työskennellä. Hienoa, että saatiin mukaan. We have power play all the time when we are attacking. And I see now that we are always not so willing to score the goal. We sometimes chip when we don't have a possibility to chip or something like that. No, playerit lähenee kovaa kyytiä ja yksi runkosarjan peli on jäljellä vielä Mäksiä vastaan. Että se pitää hoitaa rutiinilla alta pois, koska nyt on pelattu kaksi vähän heikompaa peliä, niin ei se kerro sinänsä meidän tämänhetkistä kondiksesta mitään. Ne pelitulokset, että playereihin aletaan olla hyvä tahtia valmiina ja se on joko sievi tai kehti vastassa, riippuen nyt kaikista tuloksista, että en rupea rajaamaan molempia vastaan, on mahdollisuus voittaa. Ollaan kuitenkin koko kausi tehty hyvin töitä eteenpäin ja kuitenkin saatu hyvä rutiini koko, niin mä näen meille hyvät mahdollisuudet tällä kaudella. No totta kai siis se on kiva, että pääsee pelaamaan. Ei sitä voi valittaa, että kyllä se on muakin kuitenkin vähän piskannut tekemään töitä. Se, että mun pitää olla hyvässä kondiksessa, kun ei ole ollut niin paljon muita veskareita, niin mun on pitänyt sitten pitää sitä osastoa yllä ja olla treeneissä aktiivinen ja käydä kaikki treenit ja piiskata jätkää itseä siinä. Joo, selvä. Kiitos. Kiitos.